vaarin. Viime. Ois tehnyt H väärinpäin. Alleviivaus. Mitä? En tiedä, menee ihan rumaa. No en tiedä, se valluu silleen kuulista. Päätkö tos silleen? Silleen vähän... Koukena. Tuohon perään 2007. 07. 07 vedät siihen. Kato ees vallo. Vittu mikä kananmuna. Ui! Komea! Nyt tuli slotte. Vähän iso näin koko ajan. Totta. Niin, no vois ostaa ison ton. Nää. Kauniisti sodan jälkeen taas palaa. Ja niin